pois. Kipsi oli liian iso, mä en tykännyt siitä, että mä sen pois. On koulutusperiaatteessa. Itse kiinnittävä sideharso. Idea oli sidettä. Ja elastinen sideharso. Mulla on vielä sellaista paksumpaa kineettisidettä, mikä on niinku periaatteessa kipsiteippiä himassa. Nyt teen tällaisen kevyemmän version, koska mä oon ollut taas 2 päivää ilman tai nukkunut 2 yötä ilman sitä kovakipsiä tai kevytkipsiä, mitä mä teen. Niin vaan sen takia, että noin reikkaushaavat hengittää paremmin. Semmoista. Loppu sideharso kesken, niin nyt mä oon sitä samaa 2 kertaa odottaa. Kuka näyttäisi oikein? Pystyt taittaa rannetta tätä niin ennen solmukaista. Se on vähän keissi. Sideharso. Ideaalisille ja matkakuuma smoothie. Paras. Se oli kovakosversio tänne. Mulla on tässä desinfioidut pinnat laitettu teippilaastarit ja ne on vakuumissa leikkaushaavat, että ei ole periaatteessa tulehtumista vaan mitenkään hirveän kuva. Se on ihan hyvä. Semmoinen liian tiukka jäpäverissä. Pikailla mene siitä. Mun käsikirjoitin varmaan hakkaa, mutta jos mä tai kun mä otin sen kipsin pois, se oli vuotanut niin paljon verta, että siellä oli periaatteessa veri hyytymässä siinä hausapaketissa. En mä enää päteväksi pitää sellaista kädessäni, koska se ei oo desinfioitu. Jos se olisi ollut 2 viikkoa mun kädessä, niin se olisi voinut mädäntyä, koska se kohta, missä ei oo. Tai se kohta, missä on hemoglobiini, niin se ei hengitä ollenkaan, niin silloin se tulehtumisvara nousee ihan vitun paljon. Sitten tulee sellainen niin kuin, periaatteessa kuuma pakkaus siitä kohdalta, niin se ei ole yhtään hyvä. Katso, täällä ei ole mitään ryppyä tai mitään sen semmoista, koska sitten jos tähän laittaa kireemmän jutun päälle ja se on ryppy välissä, niin se voi tulla nirhauma kautta tällainen ihovaurio syystä, että siihen kohtaan missä on ryppy, niin tulee liikaa painetta ja sitten rikkoo ihon. Sekään ei ole mitenkään jees ja näitten kanssa pitää olla varovainen, koska koukku hukkuu, niin se ei ole mitenkään kiva.
getto-tutoriaali heti. Itse asiassa, koska nyt mulla sit itsestäänkin täytyy olla edes tarvii näitä hakaria. Tai itsestä kiinnittävänkaan pitää olla oikeastaan aika varovainen, koska jos sitä laittaa liian tiukalle, niin jos se itsestään kiinnittäytyy, sen takia tää on ihan hyvä tehdä kaikki siitä hausjuttuja. Kaikki tällaiset on myös tosi vaarallinen siitä, että jos se lähtee sorminkierron käyttöön, niin se ei myöskään auta sitä parantumisprosessia, että siellä ei kerro nervit tietyllä tapaa. Jos vähentää turvotusta, niin se on myös vähemmän. Oman maun mukaan. Pitää nyt tukea tää peukalo-alue mahdollisimman parhaiten, koska tokaisi sano. Voit silleen, että jos mun peukalo swingaa tosta taaksepäin, niin toi yläluun saattaa mennä rikki, niin se on vähän niin ja plus, että se sattuu hetki tosta kun peukalo taipuu väärän suuntaan. Tekis mieleen täällä tehdä yksilöstä tästä tuossa yli, mutta mä uskon, että se on tarpeellista. Vittu mene sinne sisään. Joo. Ja jees. Joo.
tuohon äskeiseen vielä, niin ei ollut 4K päällä, ei ollut 60 fps päällä, audio vähän kusee. Tonni 80p. Meitsi moka, joo ei mitään, koitan saada se audio paremmin ja mikä se on vittu, squashaa se vittu audioraida silleen, että jotkut äänet ei satu, jos joku ihan ei kuulokkeen. Mä laitan kuvat vielä tuohon väliin, että mitä mä käytin paljon maksua.